No niin, moikka vaan kaikille. Ja tervetuloa World Blown Day 2022 esitykseen. Mun nimi on Riku-Pekka ja tänään kerron aiheesta, että miten Blonen sisällönhaltijärjestelmän uusinta eli kutosversiota käytetään Jyväskylän yliopistossa tällä hetkellä. Ja ihan lyhyesti, että mitä ajatuksia tulevaisuuden suhteen on sen osalta. Ja tosta jos lisätään muutama sana, eli mikä on Plone. Olette todennäköisesti kuulleet sellaista sisällönhallintajärjestelmistä kuin WordPress tai Drupal tai Joomla, mutta Plone on ehkä vähän harvinaisemmin kuultu ilmestys ainakin täällä Suomen maassa. Jyväskylän yliopistossa Plonea on käytetty vuodesta 2004 ja sen avulla on tehty kaikenlaisia asioita. Ja voisin niitä näyttää ihan lyhyesti, mutta pidän ihan eri esityksen vielä semmoista pidemmästä historiakatsauksesta. Keskitytään tässä nykyhetkeen ja tulevaisuuteen. Mutta lyhyesti sanottuna Plone on tämmöinen Pythonin päälle rakennettu 20 vuotta kehitetty ja käytössä ollut tämmöinen enterprise-tason sisällönhallintajärjestelmä. Olennaisimpina ominaisuuksina tietoturvallisuus, laajennettavuus, helppokäyttöisyys ja tosi monipuolinen oikeuksien hallinta. Ja viimeisimpänä sitten tähän on mukaan tullut tämä Plone 6:n uusi Reactilla rakennettu frontendi, joka on nopea ja helppo kehittää eteenpäin, helppo muokata, helppo laajentaa. Niin siitä tänään tässä lyhyesti. Ja tosiaan niin Jyväskylän yliopistossa sitä Plonea on käytetty pitkään. Voisin ihan nopeasti vilauttaa. Tästä ei ole tarkoitustakaan nähdä mitään, mutta meillä on siis yliopiston julkiset web-sivut pyörinyt Ploneen päällä laajasti niin yliopiston pääsivuista, tiedekunnista, erillislaitoksista, erilaisiin projektisivuihin, hankesivuihin ja vastaaviin. Niitä on sitten integroitu yliopiston muihin järjestelmiin. Sen lisäksi meiltä löytyy sieltä tämmöinen videojulkaisualusta nimeltä Moniviestin. Se täyttää ensi vuonna 20 vuotta. Ja sinnekin on sitten kymmeniä tuhansia videoita. Olikohan näin, että noin kolme vuotta voisi katsella putkeen niitä videoita, mitä sinne on tehty. Ja se pyörii Ploneen päällä. Meillä on verkkomaksutoteutuksia tehty. Meillä on tehty sisällä näitä niin kuin oppimisympäristöjä nimeltä Koppa. Sitten löytyy e-portfoliota, löytyy sähköisiä työnkulkuja, löytyy erilaisia lomakkeita ja sitten tämmöisiä pienempiä räätälöityjä sivustoja. Näitä voisin esimerkinomaisesti näyttää muutaman. Eli tuossa on tuo yliopiston pääweppisivusto, ihan tämmöistä perusmodernia web-sisältöä, siellä on uutisia, tapahtumia, asioita. Löytyy sitten hakijasivustoa ja koulutustarjonnan hakemista ja niin edespäin. Tuolta vielä joku esimerkki. Responsiivisuus ja mobiilikäyttö ja saavutettavuus on tässä edellisessä uudistuksessa 2020 ollut keskiössä. Ja sitten jos näyttäisin, tämä on tehty Ploneen vitosversiolla, eli se mikä on tällä hetkellä suurimmalta osin käytössä ja jota tuetaan vielä vuosikausia eteenpäin. Ja siitä voisin näyttää meidän digipalveluiden sivuston, joka pikkasen poikkeaa noista muista sivuista, eli täällä on sitten enemmän ajankohtaista ja ohjeita ja muutamia uutisnostoja. Mutta voisin näyttää sitä, että mitä toi niin kun sisällön editointi tässä vitosversiossa sitten tarkoittaa. Ja tuolta kirjaudutaan sinne editoimaan. Ja tosiaan Plonessa on tämmöinen vysivykmäisyys aina ollut keskiössä, eli näet sen, mitä olet muokkaamassa ja
se mitä muokkaat näyttää jo siltä, miltä se niin kuin lopputuloksena näyttää. Ja täällä on vaihtoehtona tämmöistä muokkauspalkkia joko vasemmalla, tai sitten se voi olla vähän niin kuin tiivistettynä tuolla. Ja sitten mulla on tässä toisenlainen Plone-vitossivu. Opiskelijan kompassi, tämä on tämmöinen räätälöity opiskelijoiden hyvinvointipalvelu, niin täällä on sitten toi muokkauspalkki laitettu ylös. Se oli tuossa Ploneen vitosversiossa tuommoinen säätömahdollisuus. Mutta yleisimmin käytetty sitä tuolla vasemmalla. Ja mulla sitten pääkäyttäjänä löytyy näitä toimintoja täältä pikkasen enemmän kuin tavalliselta sisällöntuottajalta, mutta sieltä löytyy sisältöä ja muokkaamista ja sisällön kääntämistä, uuden sisällön lisäämistä, tilan vaihtamista, onko se julkaistu vai piilotettu, ja sitten erilaisia toimintoja, leikkaa, liitä, kopioi. Ja sitten pikkasen enemmän noita niin kuin korkeimman tason käyttöoikeuksia. Mutta periaatteessa kaikki pyörii sen ympärillä, että meillä on muokkaa-nappi joka sivulla, ja siitä sitten pääsee katsomaan, että mitä tapahtuu. Ja tässä tämä niin kuin, meillä on erilaisia näkymiä siellä, että meillä on tämmöisiä NS-perussivuja, mistä löytyy vaan se sisältöeditori, otsikko, kuvauskenttä, sitten semmoinen basic tekstieditori, sitten meillä on tämmöinen mosaic-näkymä, jossa jokainen kenttä on sitten omansa ja niitä voi siellä sitten liikutella eteenpäin tai taaksepäin tai ylös tai alas tai jotain tämmöistä. Eli tämmöistä visuaalista muokkausta ja sieltä kun klikkaa jotakin kohtaa, niin lue ohjeita ja opi. Ja tässä nyt näköjään muokkaan digipalveluiden virallista etusivua. Täytyy olla tarkkana, mitä tallentaa. Mutta tämän kaltaista tämä niin kun, sisällön muokkaaminen on tässä Mosaic-näkymässä. Tallennetaan nyt toi, ei se paha muutos ollut siellä. Ja jos me sieltä otettaisiin sitten joku tämmöinen vähän yksinkertaisempi sisältösivu, muokkaa-nappi, niin se näyttää tämmöiseltä perinteisemmältä otsikkokuvaus ja sitten sisältötekstikenttä. Toki tämäkin nyt on tämmöinen vähän räätälöity uutissivu, mutta hyvin simppeliä. Muokkaa ja tallenna ja sitä rataa. Noin. Eli tässä on niinku sen nykyinen Plone vitosversio. Täältä löytyy lisää. Tässäkin on tehty sitten taas pikkasen räätälöintiä, että pääsee tuosta muokkaamaan. Mutta ajatus oli puhua tuosta Plone 6. Ja Plone 6, tämän frontendin työnimi tai nimi on nimeltään Volto. Ja siitähän meiltä löytyy esimerkkinä tämmöinen 6-demo Plone.org-sivu, jota voi kuka tahansa käydä kokeilemassa. Ja tässä Voltossa, joka on päässyt jo versio 15, eli tätäkin on kehitetty jo 4-5 vuotta, ja sitä se pyörii erilaisilla sivustoilla, jota kohta näytän, niin tässä niin kuin keskiössä on semmoinen käytön nopeus ja yksinkertaisuus ja helppous. Ja se, että sitä pystyy Reactilla kehittämään, joka on tällä hetkellä äärimmäisen suosittu ja VASP-pohjainen ohjelmointikieli. Ja sitä myöten se on niin kuin uusille kehittäjille helppo ottaa haltuun, helppo lähteä tekemään sille juttuja. Ja tästä nyt sitten, jos vertaa tätä niin kuin peruskäyttökokemusta ja ehkä huono vertaus, koska edelliset sivut oli niin kuin räätälöityjä Plone vitossivustoja. Tässä on taas sitten pakasta vedetty Plone 6 alfa nelosversio. Mutta tuosta nyt sitten, jos otetaan, kirjaudutaan sinne sisään, katsotaan miltä se näyttää, niin edelleen tuolla on se vasen palkki. Tässä näkyy, että missä me sillä hetkellä ollaan. Päävalikkoon tuli jotakin testisisältöä näköjään lisää. Tämä demosaitti on sille helppo, että sitä voi käydä ihan rauhassa muokkaamassa ja se joka yö sitten resetoituu sieltä. Mutta täällä nappeja on vain 3. Muokkaa,
katso sisältöä ja sitten lisää uutta. Ja lisätoiminnot on sitten laitettu tänne piiloon. Tuosta kun lähtee muokkaamaan sitä sivua, niin se on tässä. Tässä se on. Eli siitä vaan sitten jotakin kenttää editoimaan. Laitetaan tuonne alas. Saadaan uusi tämmöinen blokki. Sinne voidaan kirjoittaa, että Pekka testaa VPD 2022 hengessä. Noin. Ja sinne se meni. Näitä niin sanottuja blokkeja on täällä erilaisia. Ja sieltä löytyy kuvaelementtiä, listaa, videoupotusta. Gridillä voi sitten tehdä semmoisen vastaavanlaisen sarakkeiston, mitä tuossa mun Plone Vitos esimerkissä on. Ja näitä sitten löytyy. Sinne voi upottaa HTML, voi tehdä tämmöisen hakuelementin. Erilaisia herokuvia isolla kuvilla ja tekstillä ja niin edespäin. Ja noita lisäosia, mitkä laajentaa tätä perusominaisuutta, niin niitä on kymmenittäin siellä. Ja niitä on käytetty jo pidempään isossakin kokonaisuuksissa. Mutta tässä niin kun, ehkä se olennaisin ero on siinä, että katsoo tota editoinnin ja muokkauksen nopeutta, niin se sivun tallentaminen, sieltä poistuminen, niin se on niin kuin tosi nopeeta. Että jos liikutaan siellä paikasta toiseen, tämä tyhjä esimerkkisivu on aika tyhjä. Mutta toinen huomio kiinnittyy sitten tähän sisältöön. Eli niin kuin nykyisessä Plone Vitosessa, jos me otetaan täältä vaikka tuo digipalveluiden etusivu, voidaan katsoa sisältöä sieltä, niin siellä näkyy sitten kansioita, sivuja, milloin niitä on muokattu, julkaistu, työnkulun tilaa, erinäisiä toimintoja. Voi leikata, liittää, kopioida, nimetä uudelleen, laittaa tägejä ja niin edespäin. Niin tämä samat asiat löytyy tältä Plone Kutosesta, Voldon käyttöliittymästä. Eli sieltä sitten vaan ruksia eteen ja sitten pääsee kopioimaan, leikkaamaan, liittämään. Ja niin edespäin. Tuosta voitaisiin vaikka koittaa kopioida toi AAA-niminen sivu, liittää se sinne, niin siellä on kaksi AAA-sivua. Ja siellä ne on yksityisenä, näkyy ylläpitäjälle, pari osuutta tuolta on julkaistu. Katsotaan, tuolla ei ole mitään, tuolla on tuo meidän toinen AAA-sivu, sitä muokataan. Ja ruvetaan hakkaa sinne jotain tekstiä. Noin. Tällä löytyy itse asiassa tuota gridiä, voisi näyttää nopeasti. Eli siitä vaikka tuommoinen kolmen sarakkeen gridi tuohon ja sitten tuonne kaksi saraketta ja tuonne sitten vaikka yksi. Niin tällä tavalla saa aika nopeasti, tai siis tosi nopeasti, lähteä rakentelemaan tuommoista haluamansa layouttia. Ja nyt kun mä en laittanut noihin mitään, niin siellä ei näykään mitään, mutta kaikki sitten venyy ja paukkuu mobiiliin ja niin edespäin. Eli toi on ihan toi pakasta vedetty Plone Kuton ja Volto-käyttöliittymä. Se nopeus ja helppous ja simppeliys on siinä se juttu. Mä näytän nyt seuraavaksi muutamia esimerkkejä maailmalta. Elikkä otetaan vaikka tuosta Osaakan yliopisto, niin siellä, tämä on tämä heidän englanninkielinen versio, niin siellä sitten on tehty vähän visuaalisempaa ja tämän kaltaista. Eli sitä Plone Kutosta ja Volto-käyttöliittymää, sitä käytetään jo aika isoissa ratkaisussa ympäri maailmaa. Toinen esimerkki on Euroopan unionin tämmöinen ympäristövirasto, millä on paljon kaikenlaisia niin kuin, tilastoja ja tämmöistä niin kuin NS-virallista tietoa siitä, että miten ympäri Eurooppaa asioita tehdään. Ja täällä sitten meillä on toi Plone Kutosen hakupalikka, tämmöinen fasettihaku, jolla sitten voidaan erilaisilla
erilaisilla rajausasioilla niin sitten hakutulosta säätää. Sieltä löytyy Senlasta. Sitten meillä on, tämä on taas Italiasta. Siellä on Plone-kutosta käytetty erilaista, niin kuin, onko nämä nyt kuntia vai kaupunkia tai muuta, niin sitten tehty sillä semmoista pohjaa, mitä on toistettu sitten järjestelmällisesti. Että sieltä sitä löytyy, jos on hommaa, miten nuo kuvat sieltä latautuu progressiivisesti. Sitten on lisää näitä Euroopan ympäristöviraston juttuja. Tuolta löytyy joku tämmöinen AI-pohjainen sivusto. Näyttää nätiltä, että sitä on joku käynyt sitten vähän muokkaamassa tätä ulkoasua. Näin. Noi on nättejä. Ja sitä rataa Jyväskylän yliopistosta, Plone-kutosta ja Voltoa käytetään tällä hetkellä kourallisessa esimerkkejä. Ja ne esimerkit jakautuu kahteen osaan, eli meillä on ihan pikkusaitteja, joita on ihan kevyesti räätälöity. Saadaan jollekin hankkeelle sitten se oma sivusto, jota pystyy vaikka nyt eri sieltä tuottajat ympäri Suomea tai maailmaa muokkaamaan. Ja sitten meillä on kaksi semmoista tosi isoa ja merkittävää niin kuin ratkaisua, missä toisessa Plone Kutonen toimii niin kuin sisällövarastona staattiselle web-sivustolle opinto-oppaalle, jossa yhdistetään sitten tietoa meidän opintotietojärjestelmästä ja sitten toisaalta rikastetaan sitä käsin ylläpidetyllä avoimen yliopiston materiaalilla. Ja mä voisin niistä näyttää seuraavaksi esimerkkejä. Otetaan nämä simppelimmät esimerkit ensin, eli tässä nyt on ei mitään kovin ihmeellistä, tai siis kaikki kunnia hankkeelle. Siellä on tämmöinen kiva pikkusivusto, AIHUB Keski-Suomi ja Pohjois-Savo. Ja tästä näkee, että se on aika lailla yksi yhteisen kanssa, mitä täällä muutenkin on. Eli se, mitä me sisäisesti tarjotaan, niin on semmoinen hyvin kevyt räätälöinti sen Plone-kutosen päälle. Toinen saitti on sitten EduRescue, myöskin tämmöinen hanke. Siellä on sitten tuommoinen kaksikielisyys ja bannerikuva ja tuommoista sarakkeistoa, videoupotusta ja niin edespäin. Eli sivusto pystyyn, kevyt räätälöinti ja sitten sisällöntuottajat sen kimppuun, tai sisällöntuottajat kimppuun heti, kun on se saitti olemassa. Tuommoisia tulee jonkun verran jatkossa lisää, mutta ehkä se, niin kun, missä toi Plone enemmän niin loistaa, on laajat, isot kokonaisuudet, jossa on paljon käyttäjiä, paljon sisältöä ja tarpeen tehdä integrointia tai räätälöintiä tai vastaavaa. Ja otetaan tästä tämä, vaikka ekana tämmöinen avoimen yliopiston kansainvälisten opiskelijoiden rekisteröintiportaali. Eli siellä on tarjolla jotakin MOOC-kursseja, sitten, joista osa on ilmaisia, osa on maksullisia. Löytyisiköhän täältä yhtään semmoista esimerkkiä tosta. Siinä ei ole rekisteröitymisaika auki. Mutta tämän kaltaista sisältöä siellä on. Ja tämä on haluttu pitää mahdollisimman simppelinä. Siellä on tietyt kurssit tarjolla. Voi rekisteröityä, jos rekisteröintiaika on olemassa. Ja sitten voit maksaa sen. Ja sen jälkeen pääset tältä kautta sitten jonnekin Moodleen tai missä se sisältö sitten varsinaisesti on. Ja tässä se olennaisin juttu kuitenkin on siinä rekisteröitymisessä. Eli meillä tämmöinen toteutus oli aikaisemminkin jo. Ja ne käyttäjät meni yhteen sivustoon, ilmoittautui sille kurssille, osti sen siellä. Sitten niiden piti mennä toiseen järjestelmään, tehdä siellä sitten yliopiston käyttäjätunnus. Sitten tulla takaisin ja mennä kolmanteen paikkaan. Tässä ne kaikki ominaisuudet on niin niputettu saman
palvelun sisälle. Lisäksi tässä on tärkeänä ominaisuutena tämmöinen vahva tunnistautuminen, eli ulkomaalaiset käyttäjät tunnistautuu oman passinsa tai henkilökortin avulla. Tänne tällä hetkellä ei suomalaiset edes pääse, eli sieltä on tietyt niin kuin rajaukset tehty siihen. Siinä käytetään sitten ulkoista palvelua, mikä hoitaa sen passin tarkastuksen ja muun toiminnallisuuden. Mutta mä voin nyt tänne pääkäyttäjänä kirjautua ja katsoa, että mitä tuolla pellialla sitten näkyy. Että miltä tämä näyttää. Täällä niin kuin sisällöntuottajat luovat noita kursseja. Sisällöntuottajat voi luoda myös vouchereita, eli alennuskuponkeja, joita sitten voi yhdistää kovin joustavasti siihen tiettyyn kurssiin. Yhdellä kurssilla voi olla useampi voucheri eri kampanjoita varten. Ja jokainen kirjautunut käyttäjä tässä näkee oman dashboardinsa. Mulla ei ole mitään kursseja täällä empty list, en ole kirjautunut minnekään tai rekisteröitynyt millekään. Mutta ylläpitäjänä mä näen tässä tämän muokkauspalkin muokkaa, katso sisältöä, lisää uutta. Eli hyvin semmoista suoraviivasta ja simppeliä edelleen. Tähän on tehty vähän räätälöintiä tähän etusivuun. Eli siellä on tämmöinen taustakuva-elementti, täytyy olla nyt tarkkana, että sitä ei tallenna tätäkään. Sinne voi tehdä kaikenlaista jännittävää, jota pitää muistaa, että älä tallenna. Eli voi tuota taustaväriä muuttaa. Tämä on tehty meidän omana räätälöitynä. Sitten voi sitä tekstiä ja kuvaa ja fonttikokoa sen sellaisia muuttaa. Tuolla on sitten tuo subheader ja niin edespäin. Eli on tehty tämmöinen muokattava blokki. Ja ei tarvinnut olla vuosien Plone-kokemusta siinä, vaan ihan niin kuin uusi kehittäjä otti sen haltuun ja lähti tekemään Reactilla tota. Nyt mä en tallenna sitä, niin kaikki menee hyvin. Noin. Kurssilistauksesta näytän. Tältä se näyttää ylläpitäjälle. Tuosta jos otetaan toi kurssi ja muokkausnäkymä, niin sieltä niitä pystyy sitten muokkaamaan. Hyvin, hyvin tämmöistä simppeliä tämäkin osasto. Ja kuten huomaa tuosta käyttöliittymästä, niin tallenna tai peruuta. Eli ei ole sinne laitettu liikaa asioita. Sisältövälilehti sitten näyttää tämän rakenteen täällä niin kuin Plonessa yleensä. Eli Plonessa rakenne koostuu kansioista ja sivuista, jotka on hierarkisessa rakenteessa. Se on äärimmäisen helppo ymmärtää ja hahmottaa, että miten tuolla noi asiat menee tuon hierarkisen rakenteen myötä. Sen kautta voidaan myös tehdä täsmällisiä niin kuin oikeusmalleja, että tietyt käyttäjät pääsee vain tuonne kansioon sen alle noihin sisältöihin. Niin se on ollut hyvä ominaisuus aikaisemmin ja jatkossakin. Tuolta löytyy sitten vouchereita. Se on meidän oma räätälöinti, se voucheri. Ylläpitäjäohjeet. Tämä on ihan perussisältöä. Tämä on ilmeisesti niin helppoa, että kurssien lisäämisen ohje on tyhjä. Sitä ei tarvitse edes kertoa ylläpitäjille. Noin. Eli se on tämä avoimen yliopiston kurssirekisteröinti. Annetaan sen jäädä hetkeksi pois ja mä jatkan sitä seuraavaan, ehkä semmoiseen meidän isoimpaan juttuun. Eli tämä tehtiin jo 2020-2021 päivitettiin yliopiston opinto-opas. Eli se, mistä näkyy meidän tutkinto-ohjelmat, vapaasti valittavat opinnot ja niin edespäin. Ja täältä voi sitten tiedekunnan laitoksen kohdalla katsoa vaikka kandidaattiohjelmaa ja sieltä sitten historian perusopintojen tutkimusta. Ja tässä huomaat, että tämä on aika, tai siis todella nopea saitti. Tästä on tehty tämmöinen staattinen Gatsby.js-toteutus. Ja tämä hakee tiedot sisusta meidän opintotietojärjestelmästä. Mutta avoimella yliopistolla oli sitten omat tarpeensa, eli siellä haluttiin rikastaa sitä tietoa, mitä se opintotietojärjestelmä pystyy tarjoamaan myös tämmöisellä niin kuin markkinointimateriaalilla. Eli avoimen yliopiston opinto-oppaassa saumattomasti yhdistyy sitten se sisusta tuleva tieto
tässä näin. Ja sitten sisällönhallintajärjestelmä, eli tässä tapauksessa Plonen avulla ylläpidettävä tämmöinen lisätieto, videoupotukset, ohjeet ja vastaavat. Ja mä näytän seuraavaksi tämän, että miten tätä ylläpidetään sitten Plone 6 avulla. Ja siinä me sitten mennään. Katsotaan, mistä se löytyy, toi sivusto. Se on täällä, joo. Elikkä siellä meillä on avoimen yliopiston opintotarjonta. Ja sitten kun sitä verrataan tässä opintotarjontamme opiskelijaksi avoimeen opiskelutavat, ota yhteyttä, niin täältä ne löytyy sitten näin niin kuin Plonen kautta ylläpidettäväksi. Ja tämä on sitä muokattavaa, mitä halutaan tehdä. Mutta tässä oli semmoinen, mikä oli sitten taas niin kuin tämän Plonen niin sanotun REST APIin ja Reactin avulla helppo toteuttaa tai suhteellisen helppo toteuttaa. Eli täältä me pystytään sitten tekemään yhteys siihen meidän sisuun opinto-oppaaseen, mille välilehdelle tämä kyseinen sisältö sitten tulee. Eli ne sisällöntuottajat tekee tällä Plonessa tämän rikastetun sisällön ja sitten mätsää sen täsmälleen tiettyyn haluamansa välilehteen tai sivuun täällä opinto-oppaan puolella. Ja tässä on sitten se juttu, että sä pystyt tiettyä sisältöä käyttämään myös useammassa kohdassa ja toisaalta tekee äärimmäisen täsmällisiä räätälöintejä, että jos tietyssä oppiaineessa tietyn kohdan alla halutaan sitten joku ilmoittautumistieto vaikka näin niin kuin räätälöidä tänne, niin se onnistuu. Eli tässä on myös semmoinen jännä siirtymävaihe, että siinä missä Jyväskylän yliopisto käyttää SISU-järjestelmää, niin avoimella on vielä käytössä aiempi korppi, ja sitten näiden yhdistäminen onnistuu tämän avulla joustavasti. Ja se, mikä on ollut mukavaa tässä, tämä toteutettiin jo 2020 kesää vasten, niin täällä on siis kymmeniä ylläpitäjiä tässä tällä opinto-oppaan rikastelta sisällä avoimesta yliopistosta, mutta meidän ei tarvinnut pitää yhtään koulutusta tai oikeastaan tehdä edes ohjeita. On siellä jotkut ohjeet näköjään. Mutta se sisällön tuottaminen tämän Plone-kutoisen Volta-avulla on niin nopeeta, niin helppoa, ainakin tämän kokemuksen perusteella, että sitä sisältöä vaan sitten alkoi syntyä sinne. Ja tosiaan tuo nopeus on ehkä semmoinen, mikä eniten sitten iskee silmään. Ja toisaalta sitten toi äärimmäinen yksinkertaisuus siinä sisällön tekemisessä. Joo, elikkä Plonen kutosella on nyt tällä hetkellä tehty tuommoisia simppeleitä pikkusivustoja. Sitten on tehty toi rekisteröintiportaali. Siinä on integraatiot sitten siihen passin tarkastukseen ja meidän identiteetin hallintaan, verkkomaksupalveluihin Moodleen. Ja olikohan vielä joku. Ainakin 5 integraatio, eli tuommoinen integroitu, räätälöity järjestelmä, joka kuitenkin näyttää yliopiston brändin mukaiselta ja kauniilta näin niin kuin äkkinäisesti katsottuna. Ja sitten neljäntenä keissinä oli vielä tuo opinto-opas, jossa sitten Plone 6 toimi niin kuin sisältövarastona, sisällön rikastamisen välineenä staattisille vielä äärimmäisen nopeille ja saavutettaville web-sivuille. Eli monta erilaista käyttötapaa. Ja mitä me sitten jatkossa ollaan tekemässä Plone 6 avulla, niin on muun muassa tämän rekisteröintiportaalin laajennus. Eli se tullaan laajentamaan koskemaan suomalaisia opiskelijoita. Sinne integroidaan SuomiFi-tunnistautuminen vahvaa tunnistautumista varten. Sinne tulee meidän niin kuin tutkintoon johtamattomia opintoja. Eli siinä, missä täällä on nyt muukkeja kansainvälisiä opiskelijoille, niin meille tulee sitten opintoja lukiolaisille ja työttömille ja sitten jatkuvaa oppimisessa mukana oleville kelle tahansa. Eli semmoinen uudistus tulee, eli se sisältömäärä tulee kasvaa huomattavasti. Jossain vaiheessa tullaan integroimaan myös sitten sisuun
kun avoin siirtyy korvista sisuun. Eli sieltä voidaan hakea sitä sisältöä, mätsätä sitä tiukemmin ja paremmin sinne. Ja sitten suunnitteilla on myös meidän videopalvelun uudistaminen. Ja ei pelkästään videopalvelun uudistaminen, että siinä missä sitä on 20 vuotta pyöritetty, ja vaikka YouTube tulikin muutama vuosi moniviestimen jälkeen, niin edelleen silloin jalansia. Eli voidaan tuottaa yliopistossa sitten julkista materiaalia tai piilotettua materiaalia, joka voidaan upottaa sitten oppimisympäristöihin. Mutta viimeisimpien vuosien aikana meillä on noussut tarve myös tuottaa tämmöistä niin kuin tutkimuskäyttöön tarkoitettavaa videota, jossa sitten halutaan tietoturvasta pitää hyvin huolta. Ja se on yksi Plonen vahvuuksia, se tietoturva, ihan sitä kautta, miten se on ylipäätään rakennettu tuo järjestelmä. Eli siihen suuntaan meidän videopalvelua viedään. Mutta sitten siellä on visiona myös erilaiset niin kuin hybridikampustapahtumat, että me voitaisiin järjestää tapahtumia verkossa ja kampuksella yhtä aikaa. Meillä olisi tämmöinen niin kuin ehkä tapahtuman järjestämisen alusta, missä voi tarjota suoraa videota, lähetystä, tallenteita. Ja toisaalta sitten taas tehdä sen koko sisällön siihen ympärille, että meillä on tämmöinen tapahtuma, tämmöiset trackit siellä on ja niin edespäin. Niin toi on semmoinen ihan mielenkiintoinen visio, josta pitää vielä pikkasen pyöritellä. Mutta tosiaan Loneella on pitkä historia Jyväskylän yliopistossa ja näyttäisi olevan vielä tulevaisuuttakin Loneen kutosen myötä, että mielenkiinnolla pääsee sitten seuraamaan, että mitä meiltä on tulossa. Mutta näin, Loneen kutonen visio Jyväskylän yliopistossa World Blown Day 2022 hengessä. Ja ei muuta kuin kiitos vaan seuraamisesta ja hyvää päivänjatkoa itse kullekin. Moikka!